Meidän tulee seurata aikain merkkejä nyt tänä aikana tosi niin kuin tarkasti, että me ollaan sellaisessa ajassa, että Herra Jeesuksen tulemus on tosi niin kuin lähellä. Ja sen takia on hyvä, että me seurataan niin kuin sitä aikaa, missä me eletään ja ollaan niin kuin mennään. Ja sen takia mä käyn läpi näitä ajankohtaisia asioita, että me seurataan niistä ajan merkeistä, milloin Jeesus tulee. Elikkä sillä tavalla on tärkeää myös käydä näitä läpi ajan merkkejä. Ja sitten me näemme ja tiedämme sen päivän, että milloin se tulemus on lähellä, kun Jeesus tulee. Me ei voida päivää eikä hetkeä tietää, mutta me ajan merkeistä voimme nähdä sen, että milloin se on niin kuin lähellä. Ennen kuin mä lähden sanoa mitään, niin mä vaan sanon sen, että kun Jumalan armosta usko tuli minuun ja sai pelastuksen, niin kävi sellainen asia, että mä sain nähdä oman pahuuteni ja mä sain nähdä oman heikkouteni ja sitten mä sain ymmärtää nähdä sen, että tätä uskon tietä ei käydä omin voimin eikä viisauksin. Ja takertumalla takertunut Jumalaa ja sen takia mä aina rukoilen ja pyydän niin kuin Jumalalta apua, koska Jumala haluaa, että me ollaan niin kuin loppuun saakka pieniä ja heikkoja siinä mielessä, että me luotetaan häneen ja annetaan hänen johdattaa ja vaikuttaa tahtomista ja tekemistä, koska silloin me voidaan mennä oikeaan suuntaan. Mutta jos me lähdetään itse omin voimin niin kuin soitellen sotaan, niin mistään ei tule niin kuin mitään. Mutta sitten se, kun sanoin tuossa, että me ollaan kaikki pahoja ja me kaikki tarvitaan pelastusta. Se on kumminkin mielenkiintoista, että Jumala kumminkin rakastaa meitä. Ja hän rakastaa meitä jo ennen kuin me ollaan vastaanotettu pelastus. Mutta sitten kun me vastaanotetaan Jumalan armosta pelastus, niin vasta silloin me päästään oikeasti sen Jumalan rakkauden niin kuin kohteeksi. Sellaiseen vuorovaikutukseen, näkemään sitä, mitä Jumala niin kuin tekee. Ja sitten kun me Jumalan armosta saadaan se pelastus vastaan, niin vasta sitten meidän silmät niin kuin avautuu näkemään näitä asioita. Ja tosissaan meistä ei ole kukaan toinen toistaan parempi. Me ollaan kaikki yhtä huonoja ja yhtä Jumalan rakastamia. Et siinä mielessä tämä uskon elämä ja Jumalan valtakunta, niin se on ihan erilaista kuin maailman systeemit ja arvottelut ja ihmisten paremmuusjärjestykseen laittamiset. Mutta mennään tästä eteenpäin, että näkyykö tämä muuten, että en mä peitä sit mitenkään? Näkyy. Okei. Elikkä mä vähän lyhkäisesti sanon, että me ollaan sellaisessa ajassa, että meidän tulee niin kuin aikaa ja merkkejä seurata. Ja tutkia niitä. Se varmasti tulee tuosta takaisin, kun mä pyörittelen Miten mä saisin ton? Se roikkuu vähän tuosta ilkeästä. No olkoon, sille ei voi mitään. Puuttuuko se viimeinen riivi? No se puuttuu täältäkin. Kaikki mitä sä näet, niin näet tästä mun tästä. Elikkä mä en näe enempää kuin tekään. Me nähdään samalla tavalla. Mutta ihan lyhkäisesti vielä sanon sen, että minkä takia mä oon puhunut viime aikaan tämmöisistä ajankohtaisista asioista johtuu siitä, kun Jeesus puhuu ajan merkeistä. Me ei voida tietää päivääkään hetkeä, milloin Jeesus tulee. Mutta ajan merkeistä me voidaan tietää, milloin se on lähellä. Ja sitten Matteus 24, emme siihen sen syvällisemmin. Mutta siinä Jeesus puhuu tulemuksensa merkeistä. Ja siellä on monennäköisiä asioita. Mutta se aina kietoutuu sitten Israeliin. Ja mitä Israelissa niin kuin tapahtuu. Ja sitten kun me katsotaan Raamattua, me nähdään sitä Raamatun profetaalista sanaa. Niin käydään tästä läpi. Elokuun 12. päivä. Oli tämmöinen Israel 365 News, ortodoksijuutalainen media. Mä oon näitä jonkun verran tuonut ja mä puhuin tästä, niin mä en kovin pitkään puhu. Mä puhuin tästä jo aikoja sitten, silloin kun tää tuli tää uutinen. Että palestinalaiset vaatii Palestinan valtion täydellistä tunnustamista tulevassa YK:n istunnossa. Elokuun 12. päivä tuli tämmöinen uutisartikkeli. Ja sitten tässä sanotaan se, että syyskuun kokouksessa, joka nyt on jo ollut,
Me kohta katsotaan, mitä siellä sitten sanottiin. Mutta elokuussa palestiinalaisten johto valmistelee yhdistyneiden kansakuntien ylöskokoukseen syyskuun kokousta ja harjoittaa laajaa loppausta saadakseen Palestiinan valtion täysimääräisen tunnustamisen YK:ssa. Että YK tunnustaa sen Palestiinan valtion ja sitten hyväksyy sen kahden valtion mallin. Että Israelin valtion maan rajojen sisällä on palestiinalainen valtio, palestiinalainen pääkaupunki, Itä-Jerusalemi ja Gaasa, sitten Gaasan alue ja näitä alueita, mitä sitten on palestiinalaisilla. Että se olisi niin kuin sitten heidän oma niin kuin valtio. Niin tällainen oli tämä ajatus. Nyt mennään sitten tähän kuukauteen, 22. päivä 9. eli syyskuussa. Nyt on erilainen julkaisu, Times of Israel. Tämäkin on tämmöinen niin kuin juutalaisten julkaisu. Tässä on täys koko teksti tästä Yair Lapidin puheesta, joka on tällä hetkellä Israelin pääministeri, YK:n ylöskokouksessa. Eli siitä, mitä äsken tuli, mistä palestinalaiset haluaa, että se tunnustetaan. Niin tässä sitten sä näet tästä artikkelista sen, että Israelin pääministeri Yair Lapid hyväksyy ja kannattaa kahden valtion mallia. Ja tässä on kuvan kaappaus sitten puheesta, joka kestää vähän yli 23 minuuttia, vai paljon se on. Niin siinä on se koko puhe. Mutta tällä sivulla oli sitten se niin kuin tekstitettynä koko se puhe. Ja mä en sitä ottanut kuin ihan niin kuin lyhkäisesti vaan. Ja mä otan lyhkäisesti tässä asioita esille. Ja sitten otetaan lyhkäisesti sen jälkeen Raamattu, mitä Jumala sanoo, liittyen tähän kahden valtion malliin. Katsotaan tätä. Eli nyt tämä sanoo, että ihmiset määrittää historiaa ja meidän on ymmärrettävä historiaa. Eli tämä koko aika puhuu tämä Israelin pääministeri Yair Lapid. Meidän on ymmärrettävä historiaa, kunnioitettava sitä, opittava siitä. Ja on halukkaita ja kykeneviä muuttamaan sitä. Pitää valita tulevaisuus menneisyyden sijaan, rauhasodan sijaan, kumppanuus eristäytymisen ja eristäytymisen sijaan. Siinä taisi tulla toistoa. No, mä oon sen suomentanut, joskus voi tulla tuollaisia lapsuksia, mutta se tarkoitti eristäytymistä. Ja sitten tässä hän sanoo, että muutama kuukausi sitten oli tämmöinen historiallinen Negevin huippukokous. Ja siellä oli sitten Israelin valtion perustajan David Ben-Gurionin haudan lähdellä oli 6 Yhdysvaltojen ulkoministeri, Egyptin, Yhdistyneiden Arabiemirikuntien, Bahrainin, Marokon ja Israelin ulkoministerit. Illallinen, jota vielä 2 vuotta sitten kukaan ei olisi uskonut mahdolliseksi. Ja sitten kun he oli siinä ja he näitä rauhanneuvotteluja ja tulevia asioita kävi läpi, niin sitten kun he oli siellä, niin ovi aukesi, joku tuli sisään, sanoi anteeksi häiriö, mutta Tel Avivin lähellä on tapahtunut terrori-isku. 2 israelista murhattiin. Ja sitten he tajus sen, että nyt tämän iskun tavoite oli ajoitettu siihen huippukokoukseen ja sen tarkoitus oli tuhota se huippukokous, että ne käy riitelee ja vetäytyy ja ei pääse eteenpäin sitten siinä valherauhassa, mitä ne siellä niin kuin sitten juonii ja yrittää tehdä. Ja tässähän se tulee esille, että hän ajatteli, että sen iskun tarkoitus oli saada niin kuin vihaa, riitaa ja että tämä uusi kumppanus niin kuin ei toimisi, että tulisi sinne jakoa heidän välilleen. Ja sitten sanoin ulkoministerille, meidän on tuomittava tämä terrori-isku juuri nyt yhdessä. Meidän on näytettävä maailmalle, että terrorismi ei voita, huone hiljeni. Sitten yksi arabimainen ulkoministeri sanoi, me vastustamme aina terrorismia, siksi olemme täällä. 5 minuuttia myöhemmin julkaisimme yhteisen julkilausuman, jossa me 6 tuomitsimme iskun ja pyhitimme elämän yhteistyön ja uskomme siihen, että on olemassa toisenlainen tapa. Ja sitten se huippukokous jatkui ja sopimuksia allekirjoitettiin. Ja sitten muodostettiin työryhmiä, käsiteltiin teknologiaa, elintarviketurvaa, energiaa, vettä, koulutusta, infrastruktuuria ja kaikkia tällaisia koskevia kysymyksiä. Ja sitten nämä työryhmät, niin ne muuttaa parhaillaan Lähi-idän kasvoja. Eli ne rakentaa voimakkaasti sitä rauhaa, joka on oikeasti valherauha. Ja sitten tulee mielenkiintoinen uutinen. Valheet ja valeuutiset myrkyttävät hitaasti demokratiamme. Eli tämä Yair Lapid, pääministeri, puhuu. Piittaamattomat politiikot, totalitaariset valtiot, radikaalit järjestöt heikentävät todellisuuskäsitystämme.
Ja sitten meidän pitäisi tietää, että ei mikään maa maailmassa kohtaa tätä ilmiötä enemmän kuin Israel. Mikään maa on joutunut suuremman valheiden hyökkäyksen kohteeksi kuin Israel. Ja sitä koskevan disinformaation levittämiseen on käytetty paljon rahaa ja nähty vaivaa. Ja sitten tulee tämmöinen yksityiskohta niistä tuhansista esimerkkeistä. Viime toukokuussa kaikkialla maailmassa julkaistiin 3-vuotiaan palestinalaistytön Malak al-Tananin kuva ja kauhea uutinen siitä, että hän oli kuollut vanhempiensa kanssa Israelin ilmavoimien hyökkäyksessä. Se oli sydäntä särkevä kuva. Mutta Malak Tanania ei ole olemassa. Kuva on otettu Instagramista. Se on tyttö Venäjältä. Ja näitä tällaisia vastaavia on vaikka kuinka paljon. Ja sitten länsimedia ja arabit sitten huutaa kovaa ääneen ja kauheita asioita tehdään. Mutta on paljon tällaista niin kuin valhetta ja manipulaatio. Ja nyt tällaisella tietokoneteknologia-aikakaudella voidaan tehdä tällaisia manipulaatioita. Ja hän sanoi, että voin antaa tuhansia muita esimerkkejä vastaavista valeutista. Esimerkiksi monta kertaa on tullut sellaisia Israelia vastaan olevia uutisia, missä Israel tappaa palestiinalaisia. Ja sitten saattaa mennä 4-5 vuotta, niin se, joka on kuollut jo 4 vuotta sitten, niin se kuolee uudestaan 5 vuoden päästä jossakin eri niin kuin kuvassa. Eli siellä tehdään tällaista kuvamanipulaatiota ja annetaan paljon tällaista niin kuin valhe niin kuin, informaatiota, mutta se mikä nyt on todella niin kuin järkyttävä asia, että Israel tekee nyt yhteistyötä ja haluaa tehdä rauhan ja on tekemässä rauhaa arabimaailman kanssa, joka on siinä ympärillä. Ja Raamatun mukaan se on valhe rauha ja ne tulee hyökkäämään sitten Gogin Venäjän joukot ja sitten arabimaat siinä ympärillä ja vähän kauempaa. Ne lopulta hyökkää sitten sinne Israeliin ja se on niin kuin valhe rauha. Ja nyt he itse sortuu niin kuin tähän ja se on tosi huono asia. Mut mennään tässä eteenpäin. Katsotaan tästä. Sitten hän sanoo näin. Sopimus palestinalaisten kanssa, joka perustuu 2 valtioon, eli jaetaan Israel ja Palestina, tulee 2 valtiota, 2 kansalle, on oikea asia. Hän pitää sitä oikeana asiana Israelin turvallisuuden, Israelin talouden ja lastemme tulevaisuuden kannalta. Ja itse asiassa tämä, mitä he nyt tekee, niin Raamatun profetian mukaan, se johtaa siihen, että tulee valtava hyökkäys lopun aikana Israeliin. Ja ihmisiä kuolee, siellä tulee tuhoa. Ja lopulta sitten Jumala pelastaa sen 3. niin kuin jäännöksen. Mutta se on aika erikoista, että kun ihmiset niin kuin haluaa saada rauhaa aikaiseksi, niin ne ei voi saada sitä rauhaa, koska rauha tulee vaan rauhanruhtinalta Jeesukselta. Ja arabivaltiot on vannonnut, että he tulee hävittämään Israelin ja tuhoamaan sen. Ja heillä on semmoinen agenda, että koko Israel kuuluu heille. Ja se tulee lopunpäivinä, tullaan näkemään. Sitten mä en tiedä, mitä tulee tapahtumaan, mutta jotakin sellaista tulee tapahtumaan, että koko tämä maailma tulee kääntymään Israelin vastaan. Tulee semmoinen valhe tai joku asia Israelin vastaan, että monet kansat lähtee hyökkäämään. Sitten nämä EU, Amerikka, niin ne on sillä tavalla alisteisessa asemassa, että he ei kykene mitään sille, eikä hän voi sille mitään, että Venäjä, Kiina ja sitten arabivaltiot tekee sen hyökkäyksen. Ja me ollaan tällaisessa ajassa. Ja tässä sanotaan, että rauha on kaiken hyvän voitto. Kaikista esteistä huolimatta suuri enemmistö israelilaista tukee yhä tänä päivänä visiota 2 valtion ratkaisusta, 2 valtion malli. Tulee Israelin valtion sisälle Palestinan valtio. Ja sitten pääministeri Jair Lapid sanoo, minä olen yksi heistä. Ja tämä on karmea asia, kun Raamatussa sanotaan, me kohta katsotaan, että Jumala tuomitsee ne, jotka on jakanut hänen maansa Israelin maan. Jumala tuomitsee sen. Jokaisen sellaisen, joka osallistuu siihen jakamiseen, joka hyväksyy sen jakamisen. Mä kerroin siellä Kiteen kokouksessa 24.9.2022, kuinka Israelin pääministeri Yair Lapid sanoi, että enemmistö israelilaisista kannattaa 2 valtion mallia. Tämä on 25. päivä syyskuuta. The Times of Israel, israelilainen uutismedia julkaisu.
Ja tässä sanotaan, että mielipidemittausten mukaan vain 31% juutalaisista Israelissa kannattaa rauhaa palestinalaisten kanssa ja kahden valtion mallia. Mutta lähes 60% israelilaisista vastustaa tätä. Ja Israelin arabit kannattaa tätä enemmän. Nämä mielipidemittaukset on hyvin samanlaisia, kun on tehty tätä mielipidekysely eri tahojen kautta, niin se on tuommoinen 30 vähän alle prosenttia, jotka vastustaa kahden valtion mallia. Eli Jair Lapidin esille tuoma asia YK:ssa, että enemmistö Israelista kannattaa kahden valtion mallia, ei ole totta. Mutta palataan takaisin siihen itse Kiteen puheeseen. Mennään se eteenpäin. Ja sitten sanotaan näin, että Israelin valtio on maailman ainoa maa, jonka perusti kirja, kirjojen kirja Tanakh. Eli tämä on hebrean nimi Raamatulle, vanhan testamentin kirjoille. Mutta itse asiassa Jumala oli se, joka sen perusti ja antoi heille. Ja hän kertoo sen Raamatussa. Mutta kirja sitä ei antanut, vaan Jumala. Ja Jumalan kirja Raamattu kertoo sen, että tämä kuuluu niin kuin israelilaisille, juutalaisille. Mutta mennään tästä eteenpäin. Raamattu puhuu valherauhasta, että kun he sanoivat, että nyt on rauha, rauha ja mitään hätää, niin sitten heidät äkkiä yllättää turmio ja se on valherauha. Mutta käydään lyhkäisesti, mä oon puhunut tätä monta kertaa, niin mä käyn hyvin lyhkäisesti tämän läpi. Mutta se liittyy tähän nyt, että me ollaan tässä ajassa, että nyt Israelin niin kuin poliittiset johtajat tukee voimakkaasti kahden valtion mallia. Eli me mennään kovaa vauhilla lopunaan profetioita siihen hetkeen, kun Jeesus tulee. Mutta 1 Mooses 15.18. Herra teki Abrahamin kanssa liiton. Sanoin, sinun jälkeläisille minä annan tämän maan. Egyptin virrasta aina suureen virtaan, Eufrat-virtaan saakka. Ison alueen lupas Jumala antaa. Ja se tulee toteutumaan sitten 1000 vuoden kuningaskunnan aikana. Kun Jeesus tulee ja sitten hän näyttää, miten täällä asiat olisi pitänyt mennä. Mutta tässä on se niin kuin lupaus, ja se on muuallakin, että Jumala on antanut sen israelilaisille. Ja sitten katsotaan lyhkäisesti sitä tuomiota, kahden valtion malli. Joel 3. Katso niinä päivinä siihen aikaan, kun minä käännän Juudan ja Jerusalemin kohtalon. Tästä ollaan joskus puhuttukin, niin tämä on väärin käännetty tämä loppu. Alkuteksti puhuu, palautan Juudan ja Jerusalemin vankeudesta tai pakkosiirtolaisuudesta. Ja ihan lyhkäisesti käydään tähän. Sitten kun Jeesus tulee, niin vasta silloin päättyy kokonaan Israelin pakkosiirtolaisuus. Ja pakkosiirtolaisuus tarkoitti sitä, että he oli pois, niin kuin, he oli pois tiedätkö, niin kuin Jumalan tahdosta ja he oli hyljännyt Jumalan. Ja Jumala sitten hylkäsi heidät, kun he oli hylännyt Jumalan. He joutui pakkosiirtolaisuuteen Babyloniaan milloin minnekin. Mutta tässä lopun ajassa Israelin kansa, siellä on vain pieni, hyvin pieni jäännös, jotka on messianisi juutalaisia. Mutta se kansakuntana, niin se on pakkosiirtolaisuudessa sillä tavalla, että se ei usko Raamatun Jumalaa. Ja sitten kun Jeesus tulee, niin niiden päivien jälkeen sitten se alue, mikä tässä on sanottu, niin 1000 vuoden kuningaskunnan ajassa niin se palautuu nämä alueet. Ja kaikki muut lupaukset, mitkä on annettu Israelille, juutalaisille, niin se tulee, kaikki tulee toteutumaan sen 1000-vuotisen kuningaskunnan aikana. Maan rajat ja kaikki. Ja se tulee sen kautta, kun he uskoja on uskollisia Jumalalle, niin päättyy tämä vankeuspakkosiirtolaisuus. Vaikka he on jo palannut sinne maahansa, niin he on silti pakkosiirtolaisuudessa siinä mielessä, että heillä ei ole suhdetta Jumalaa. He on pois niin kuin Jumalasta. Mutta katsotaan tästä, kun mennään eteenpäin. Täällä on tämmöinen Tree of Life, The Messianic Jewish Family Bible Society, joka on messianisten juutalaisten kääntämä vanha testamentti. Niin täällä on, että palautan Juudan ja Jerusalemin maanpaosta, vankeudesta, pakkosiirtolasta, miten sen haluaa, niin kuin, miten sen haluaa niin kuin kääntää. Mutta se tarkoittaa sitä pakkosiirtolaisen tilaa, että heillä ei ole suhdetta elävää Jumalaa. Ja sitten tässä sanotaan, että minä kokoan kaikki pakanan kansat, vien ne alas Joosafatin laaksoon. Ja Jumala sallii sen, että
pakanan kansa tulee Jerusalemin Joosafatin laaksoa. Mä kävin katsomassa siellä Jerusalemissa sitä laaksoa ihan tässä merkityksessä. Ja sitten siellä Jumala käy oikeutta niiden kanssa. Ja siellä oikeutta niiden kanssa kansan ja perintöosan Israelin tähden. Sillä he ovat hajottaneet sen pakanan kansan sekaan ja sitten ovat jakaneet minun maani. Ja nyt me ollaan tässä historiallisessa profetaalisessa vaiheessa, jossa kohti virallisesti tulee kahden valtion malli. Virallisesti se maa, jonka Jumala antoi juutalaisille, se virallisesti jaetaan kahdeksi valtioksi, palestiinalaisille ja juutalaisille. Ja tehdään se synti sitten, että Jumala tuomitsee jokaisen sellaisen, joka osallistuu tähän tai hyväksyy tämän. Ja me tullaan ehkä tulevina päivinä jollakin tavalla ainakin, niin kun joudutaan ottaa ehkä kantaa siihen. Mä epäilen, että me joudutaan ottaa kantaa tähän. Tämä tulee niin iso asia olemaan, että jollakin tavalla me joudutaan jokainen ottaa kantaa. Ja se kanta, mikä meillä on, niin me sanotaan, että me emme hyväksy Palestiinan ja Israelin kahden valtion mallia, että se on vastoin Jumalan tahtoa. Ja meille sanotaan, että me ollaan ihmisrikollisia, me ollaan jotakin niin kuin kauheita pohjasakkaa ja kauheita ihmisiä, että me ei ollenkaan niin kuin rakasteta lähimmäistä eikä ajatella, mitä palestinaista sanoo kärsii. Ja kaikella tavalla halutaan tehdä syyllisiä. Mutta meidän tulee pysyä lujina Herran edessä ja sanoa, että se on asia, josta Jumala tiedätkö niin kuin tulee tuomitsemaan ne, jotka tekee sen, jotka osallistuu hyväksyy sen, niin ne on Jumalan tuomion alla. Ja sitten katsotaas näin, kun se tuomio tulee, niin kattokaa mitä tässä sanotaan. Tässä puhutaan, mitä teillä on sanomista minulle, teilläkin Tyyro ja Siidon. Puhuttiin niistä Libanonin alueista, mutta sitten tulee mielenkiintoinen. Kun Jumala, tässä puhutaan siitä, mitä Jumala tekee lopun aikana niin Jeesuksen tulemista, kun hän tuomitsee kansakunnat, kun on jakannut Israelin maan, on tullut kahden valtion malli, ja mitä kaikkea se sitten tuo vielä mukanaan, me ei kaikkea välttämättä vielä edes tiedetä. Niin tässä lopun ajassa liittyen siihen Jumala sanoo kaikki vilistäläisten alueet. Tämä on aika mielenkiintoinen asia, kun tämä on profetallinen sana, mutta jos me ymmärretään yksi tärkeä asia, niin tiedätkö mitä? Vilistäläisten alueet on tänä päivänä palestinalaisten hallussa. Gaasan kaistale oli filistelaisten ylin aluetta. Se Gaasan kaistale ylöspäin kohti Libanonia, se koko rannikko, se oli heidän hallussaan. Ja nyt sitten puhutaan näin, niin mä jotenkin koen sitä, että tämä on profeetallinen sana ja se kertoo meille ne alueet tai ne ongelmat, missä ne on. Ja tuo tämän Gaasankin alueen tällä tavalla tähän näin, että hänen maansa jaetaan. Jumalan maa. Israel on Jumalan maa. Israel ei ole edes juutalaisten maa sillä tavalla, jos me oikein ymmärretään se. Se on sillä tavalla israelisten maa, että he saa asua siinä maassa, jonka Jumala on antanut heille. Se on Jumalan maa. Se on vähän sama asia, kun me ajatellaan sitä, että on seurakunta. Niin Raamattu sanoo, että seurakunta on Herran tai Jumalan seurakunta. Meillä ei ole seurakuntaa. Me kuulutaan Jumalan seurakuntaa. Kiteen seurakunta, kaikki jotka uskoo Jeesukseen on Kiteen seurakuntaa Jumalan silmissä, niin ne kaikki kuuluu Jumalan seurakuntaan, mutta kukaan täällä Kiteellä ei omista sitä seurakuntaa, se ei ole kenenkään ihmisen omistuksessa, koska se on Jumalan seurakunta. Mutta mä päätän tämän tähän ja mennään tuohon Raamattuun ja lyhkäisesti vaan sanon tästä, että nyt on hyvä, että me seurataan kumminkin aikaa ja merkkejä ja me voidaan kertoa, sanoa ihmisille, mitä tulee tapahtumaan. Ihmiset tulee näkemään. Ja jos sä uskallat rohkeasti kertoa, mitä Raamatun profetiat tulee ja Jumalan armosta ymmärrät sen, niin mä uskon, että sillä on myös tämmöinen evankeliova merkitys. Että ihmiset ja jumalattomat näkee, että se ei olekaan satukirja. Että ne profetiat, jotka on kirjoitettu 2, 3, 4 000 vuotta sitten, ne alkaa toteutumaan tässä ajassa. Miten joku 3000 vuotta sitten on voinut kirjoittaa tällaisen profetian? Miten hän on voinut tietää sen, että maa jaetaan, se liittyy Gaasan alueeseen? Miten he on voinut tietää, kohon Jumalan profeetallisessa hengessä kirjoittanut? Eli nämä alkaa tänä päivänä avautumaan meille ja me voidaan rohkeasti kertoa samalla kertaa evankeliumi Jeesuksesta, Jeesuksen verestä, että ihmiset voi sitten
tulla uskoon Jumalan armosta